No, eli nyt pyörähtää arvontakäyntiin tästä ja lyhyesti. Tässä on spintupeja nyt, niin slousinkki se vihreä, musta, oranssi, keltainen slousinkki, sitten on tämä disko, mitä minäkin osaan, sellainen 70 kilon haave, sitten on se 113 senttinen haki, musta hoppeita, niitä tulloo kaksi. Eli siinä on 5 spintuppeja. Sitten spintupe Nord, nämä on käyttämättömiä, vaikka eivät ole paketissa. Sitten on Flash, spintupe Flash, Natural, Supernatural. Sitten kumeista, Mikadon Magna ja Koliat. 22 senttinen, 18 senttiä. Tuo vaijo 60 grammoa, tuo semmoinen pari 50 grammoa. Sitten Tarrosta, isompi spintupe, Tarra, Eomeri, isompi Tarra, pienempi spintupe Tarra ja pienempi Eomeri Tarra. Plus siihen tullut potukora, Tarra ja kalamittavilla kylykkeen kanssa. Ja tuota, kommentto sinne, miksi haluatte mieluummin sitten, jos saisi jollekin semmoiselle, jolla ei varaa itsellä ostoviehet, jollekin nuorelle, niin olisi hyvä. Että jos olet nuor henkilö ja ei ole itse varaa ostoviehet, niin kommentto sinne, koska todennäköisesti tämä paketti lähtee jollekin semmoiselle, koska minä haluan tukkea nuoria ja saada niitä kalastamaan. Niin tuota, näillä mennään ja 12. päivä toukokuuta niin suunnilleen niin minä arvon tämän setin sitten. Että siihen asti katsellaan ja ei muuta kuin näin kuvia, tunnelmia ja onnea arvontaa.